Se on Henkka tässä, moi. Tuossa noin 1,5 vuotta sitten talvella kävin Korsvuoren luolalla ja silloin en löytänyt kovin hyvää reittiä sinne. Nyt olisi tarkoitus löytää parempi reitti sinne ja lähden katsomaan pojan kanssa, että onko sellaista olemassa. Nyt alkaa olla tämä retki päätöksessä ja tavoitteen mukaisesti löytyi myös se ihan kelpo reittikin tänne luolalle. Ja kyllä tämä luola on todella hieno paikka, teki vaikutuksen mun poikaankin ja pitää tulla varmaan koko perheen kanssa tänne myöhemmin käymään. Kiitos kun katsoit videon ja ei muuta kuin moro!